tekemässä tätä, niin miten tämä tiimi valikoitui? No Antti nyt oli luontainen tämä ideanikkari ja idean isä. Aki tuli mukaan taas sitten ravintoloitsijataustan kautta. Mulla on pitkä kirjoittajatausta muuten ja sitä kautta sitten. Tää tuli oikeastaan kaveriporukasta ja taas Mikko, joka on kuvannut paljon, niin hän on myös sitten niinku Antin kanssa yhtiökumppaneita. Ja sitten yksi iso kiitos pitää antaa vielä Pramin Tommille, joka on se 5. jäsen tuollakin kameran kanssa tällä hetkellä. Että hän on kuvannut paljon tilannekuvia ja muuta sitten tähän. Tämä oli oikeastaan semmoinen, kaikki lähti, niin kuin sanoin, niin kavereiden semmoisesta hauskanpidosta ja yhteisestä kivasta. Ja nyt ollaan tässä, mikä on niin kuin aivan älytöntä ja kaikki huomio, mitä ollaan saatu, niin ei sitä ole odotettu tai laskelmoitu. Sitten jos menisin seuraavaksi sanoa, että tämä on herättänyt tietysti mediassakin paljon kiinnostusta ja näin, niin onko teillä jatkosuunnitelmia tämän teeman ympärille tai voitteko paljastaa? Totta helkkarissa on, mutta ei voida paljastaa. No jotain edes. No sanotaan näin, että kyllä on jatko on tulossa muodossa tai toisessa ja varmasti ruoan parissa liikutaan edelleen, mutta mennään ehkä vielä pidemmälle puuhun takapuoli edellä. Nyt kaikkien päässä tietysti liikkuu, mikä se seuraava väline voisi olla, jos se tämmöiseen liittyy. Kertokaa, mikä tässä kirjassa esitellään 6 erilaista valmiiksi tehtyä menuuta, alkupäiväruoka ja jälkiruoka, niin mikä on teidän kummankin henkot suosikki? Mulla se on toi ihan ensimmäinen, jossa oli itse asiassa tämä mainittu risotto. Aika paha. Kaikki on omalla tavallaan hyviä. Ensimmäinen, se on tosi valmiina, aina yhtä kivaa. Sitten siellä löytyy hauskoja, siellä on sitä ankkaa. Itse asiassa kahvikeitti on aika tosi hyvä laite tehdä ankkaa. Siitä lihasta tulee tosi pehmeä, koska lämpötilat on tosi matala. Lohi puhumattakaan siitä. Kaikki on kivoja. Paljon kivoja reseptejä, kuitenkin ilman turhia kikkailuja. Mä sanon lohi. Mä sanon kahvi. Ne ei vaiskaan. Kyllä se on ehkä se ylikypsä liha, sehän on loistavaa. 6 tuntia kypsennettiin, sillä piti vaan muistaa aina välillä painaa se automaattinen virrankatkasu taas takaisin päälle, koska se menee tunnin vai 3 tunnin verran, se menee aina poikki. Jos siinä mallissa me menettiin. Se on loistavaa, mutta se on tosi hyviä juttuja. Ja sitten ehkä niinku just se, että eihän näitä tarvitse kaikkia kahvikeittimellä tehdä. Periaatteessa kaikki reseptit on sovellettavissa ihan normaaleillekin välineille. Se on kuitenkin perusjuttuja, keitetään, paistetaan, haudutetaan, niin ei kun vaan kokeilee vaikka ihan keittiössä. Joo, kyseessä on tosiaan hauska, mutta ei kuitenkaan mikään höpö keittokirja, vaan hieno keittokirja. Ja sanoisin, että nimenomaan on semmoinen loistava lahjakirja etenkin, että kuitenkin tässä on tämmöinen elementti, tämmöinen hauskuus, niin sopii erinomaisesti. Kiitoksia teille. Pojat tai miehet siirtyvät seuraavaksi tuonne Bonnierin osastolle signeeraamaan näitä kirjoja 7D41, niin siellä voi vielä jututtaa lisää tai hakea signeerauksen omaan kirjaan. Kiitos. Kattis.